Me kuvataan nyt tää Tuiskusta tää video, että faktoja Tuiskusta. Ja Tuisku on poika ja se on 9 kuukautta vanha. Ja Tuisku oli pienen jalkakipeä, se ei pystynyt kunnolla kävellä, mutta se sitten parantui. Ja Tuisku on kasteroitu vähän aikaa sitten. Ja leikkaus meni hyvin. Sitten tää on mustan värinen. Ja tää on kääpiöluppakorva. Ja Tuisku on tosi kiltti ja kessy, kuten huomaatte. Ja se on tosi tämmönen seurallinen. Että sen kanssa keksin kaikkea ja se on tosi kiltti. Ja kävätte, kun Tuiskulla on tällä hetkellä karvanlähtöaika. Tosi ihan sikon karvaa. Mutta se loppuu varmaan kohta. Ja Tuiskun kanssa keksii kaikkea kivaa, koska se niin kun ei pelkää. Ja tää on ollut paljon koirien kanssa tekemisissä. Vaikka niinku tää yksi koira ei pitänyt tästä Tuiskusta, mutta Tuisku tykkäsi siitä koirasta. Niin sit niitä tuli ihan hyvät välitkin. Ja tää on tosi ihanaa ja kaikkea. Ja mä jätän seuraavaksi kuvan nupusta, mutta se on ehkä vähän vaikeampaa ottaa syli kuin Tuisku. Mut joo, tää video oli tässä.